Hyvä, valmis. Paikka. Nora. Kiitos, hyvä. Hienosti. Täällä sivuun. Noudat. Me vaiteen lähemmäksi nyt sitä mettän reunaa. Heität nyt kaksi, kumpaankin suuntaan yksi. Siinä on hyvä. Hyvä. Odotetaan vähän aikaa nyt, että tää rauhoittuu. Kiitos, hyvä. Hienosti. No niin. Sivulla. Hyvä. Niin anna merkin, kun saat, mutta ei vielä. Valmis. Joo. Noudat. Kiitos, hyvä. Nouda.
Kiitos, hienosti, hyvä. Sivulle. Hyvä. Onko sulla tuota vielä valakosia siellä? Joo, heitä se sukkadami siihen samalle kohtaan, mihin tämä äskeinen tuli, ja laukku selkää tuut pois. Elikkä se vaan ja korkealla kaarella siihen vasemmalle puolelle. Eikä otat sen laukkuun ja tuut pois vaan itse kokonaan. Damenes, heität vaan sen valakosen sinne. Ei. Paikka. Seuraa. Kiitos, hyvä. Sivulle. Hienoa. Kiitos. Hyvä. Hyvä. Oh. Hyvä. Päästä vaan riksuki. Kiitos. Hyvä. Vapaa. Hyvä, hyvä. Hyvä, menkä vai. No niin, hyvä. Hyvä, henkää. Henkää vai. Hyvä, henkää vai.